kenellä pelastat, etu kenellä vaan. Ennusta vaan.
yhteistyökumppaneet ovat muun muassa Aventinus PR. Lyö vastaan! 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 Lyö vastaan!
minuutti jäljellä. Nyt yks alaske riittää, Pete. Nyt pitää jaksaa. Pääkylmää. 1 minute. Pääkylmää, Pete. Yks alaske riittää. Yks alaske riittää. Ottelun enemmistöääni tasaan, joten IMMAF amatöörisääntöjen alla asia ratkaistaan ottelemalla 3. ja ratkaiseva erä. Annetaan ottelijoille kannustusta!
kolmannessa erässä ajassa 3.39. Voittaja löytyy teknisellä tyrmäyksellä sinisestä kulmasta MMAUTin Teron.